ja sen kädet, kun mä söin semmosen Lidlin paskan hampurilaisen ja ne haisi ihan siltä ja... Nää tässä on kolme, siitä on otettu jo. Jup. Se oli siellä alakerrassa. Se siis vittu se kämppi siinä. Kirjaimellisesti oven takana kämppi alakerrassa. Ei vittu. Mä tappelen, sulla on massit, pysy vaan hengissä. Voitin. Tehtävä jäänyt kyllä tekemät. No mut sä voit nadettaa sen, sä voit nopea nadettaa sen. No ei nyt yleensä jäädä tolleen käyntiin vittu loadissa. Oi oi oi. Saanko mä loadiksen? Voithan saa hakkeen. Location mark, nope, never mind. Ei se taitaa olla vaan kukka. Katon tonne taaksepäin, mut siellä ei kyllä näy ketään. Mut joo, se oli ajatus, että jos... Ai ai, joku tulee, joku tulee. Pysy enemy mark. Mä taimaa se. No. Se on crackis toi taimainen. Molemmilla on Riot Shieldi. Sä voit perääntyä tänne päin, jos sä haluut. Voit perääntyä tänne, jos haluut. Gas is inbound. Marking new zone. Tää on tappo. Toinen menee sieltä rannan kautta. Tuolla on muuta. Toinen tulee rannan kautta. Toinen tulee rannan kautta. Tos tulee. I won't sweat this. Tuossa on tullua. Talk to me bro, missä se on? Hyvä. Perses. Tästä ostettiin äijä. Se on tästä alos. Rally point mark for you. Äijä tulee siihen. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Mä otan vähän leveellä. Tos! Alo sisä. Missä toi on? Okei. Pystyykö nadettaa? Field upgrade spot! Sama. They got me in their crosshairs. Tosta kaupalla, viereinen kauppa. Oi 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 oi. No worries, you're all good. Thanks. No. Voisin hyppää melkein tuolta lasta. I'm on the suit. Paksa jää pomppi tuolla. Okei, okay. Mä oon alhaalla. Oi, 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 sieltä edestä pomautti. Thanks. Kusit on pommituksen. Laita UAV nyt jo. Jup. Tossa on, täs meidän yläpuolella ei... Jop. 246, kaikki näkyy. Jop. Ootas, tuolla on, ja sit... Rally point set. Tuolla, okei. Okay. Rally point mark for you. Mulla ei oo enää. Mä pistän plateboxin jakoon. Pistin pressin nyt päälle. Tulee kohti. Yks downi. Yks downi tähän. Tässä yks tappa. Under heavy rain here.
right, going out. Stannas mut kaksi kertaa. Jop, mä en näe mistä, mutta ne stannas täältä alempaa. Kiven takan, on kiven takan. Mä hyökkään selkää. Hoitali yhden. Hyvä. Tos jossain. Tos. Crack down. Tappo. Kaks hakkone. Ne on siellä alhaalla. Joo, niin on. Niin on, joo. Ne on siellä alhaalla. Huh. Mulla on kaikki loppu. Tuolla vilkku, tuolla vilkku. Satchelikin on tyhjä. Joo, sininen merkki. Eli on kyllä taakse toinen äijä. Mata, yritän saada täältä vähän kamaa. Täällä on. Joutuu tulemaan meidän syliin, jos on siinä. Jop. Kuluttaa, kuluttaa. Onko se molemmat vielä siellä kiven takana? You got gas inbound. Etu. Safe zone relocated. Jop, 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 jop. Mä katon oikealle. Kiven oikealle puolelle. Gas is inbound. Mulla on nyt nasse. Täys nasse. Mä jään tänne kautta. Toinen downi. No. Yks menee taas vasemmalla. Nice! Hyvä makkeli. Se oli aika paha tilanne siinä yhdessä kohtaa.